annan teille jokaiselle yhden tämmöisen kansion mukaan. Tässä on tiivistettynä tämä asia, minkä mä nyt toivon, että sitten lähtisi jonnekin päin menemään. Ehkä tämä on kehittelykelpoinen ja voidaan tästä jotain alkaa tekemään, jos löytyy tarpeeksi innokkaita ihmisiä halukkaita tähän. Mä oon mitenkään tarkoituksella valitettu, ei ole nämä kansiot, mutta kieltämättä karvista sanotaan yhä hyvin miehekkääksi henkilöksi tai persoonaksi. No niin, se on eri kuva. Työn aikana mietittyä sitä, että mitä nyt täällä voisi olla muutakin. Ja siinä on sitten kirveillä hyvin paljon mieltä tämä yhtäällä sinne yhteen, että kuinka paljon meiltä menee. Se on mieletön rahasumma, ostosmarkkuja naapurikuntiin kuukausittain pois. Ja kunnassahan on tätä hanketta mun tietämäni mukaan jonkun verran kehiteltykin, että tänne saataisiin oma palvelukeskus. Sitä en tiedä sitten, onko se ajateltu tämmöisen marketin muodossa vai minkälaisena. Mulla on oman ajatuksena ollut, että tämä palvelukeskus voisi olla sellainen, mikä koostuisi useista pienistä liikkeistä. Mitä näitä on syntynyt ympäri Suomea. Foorumi, Tampereen suurkauppakeskus, mutta nämä on suurten liikepaikkojen keskuksia, mikä ei pyyttää, se on aivan se. Siihen ei tarvitse tehdä markkinatutkimusta, sen toteaa kyllä maalaisjärjellä. Mutta se, mikä täällä voisi olla mahdollista, että täällä menisi sellainen pienemmässä mittakaavassa, pienpiirteisempänä, koska tämä on pieni paikka. Ja mihin sitten pienyrittäjienkin kynnet yltäisi? 15, 24, 25 neliöä ei ole kohtuuton hinta vielä. Joku 100 neliön liikehuoneisto on jo iso ja kallis. Eikä tällaisissa pienissä liikkeissä, niin siinä ei yhden liikkeen kaatuminen kaataisi koko kauppakeskusta. Se voisi elää, vaihtua tilanteiden tarpeiden mukaan. Ne voisi olla myytäviä liikehuoneita, osakkeita. Sen mukaan, miten kiinteistöyhtiö päättäisi markkinoida. Tässä on kunnalla ollut tonttivaihtoehtoja useita. On ollut tuossa hotellin tuolla puolella yksi tällä paikalla, mikä ilmeisesti kaatui ulkoyhtiöksen takia, että siitä ei tule. Ja on myöskin kehitelty tuosta säästöpankin vastapäätä, mutta se tontti ei ole. Ja kunnalla on tuossa, mikä minusta vaikuttaisi hyvältä ratkaisulta. Sitä en tiedä sitten, miten se muista vaikuttaa. Hotellin toisella puolella vapaa tontti. Ja siihen tätä me nyt ajateltiin, tätä luonnosta, miksi ei tuo luonnos kävisi muuallekin tuollaisena tai muu. Tässä on semmoinen, mikä meillä on, että kun Kotkasta töistä tulevat ihmiset käyvät kotitullessaan kaupassa Kotkassa tai Kotkan ympäristössä, niin aivan yhtä hyvin nämä samat ihmiset voisivat käydä kotitullessaan tässä pyttäisessä kaupassa. Tietysti tässä on sitten ylikulku näin päin. Mutta nekin on ratkaistavia jonkun. Suunnittelin tuota pohjaratkaisua, niin se lähti
lähti mulla noista kolmesta viisikulmaisesta siivestä, niin siitä tuli sitten ajatus tuosta nimestä viisikulma. Sitten kun mä aloin miettimään sitä tuolla tontilla, niin mä huomasin, että tontissakin on viisikulmaa. Eli nyt otetaan sitten lukuun tuota yhtä hyvin hyvin loivaa päätössä. Ja huomasin, että se on viiden tien risteyksessä. Tännekin tähän ratkaisuun, niin toi nimi viisikulma olisi erittäin sattuva. Autojen liittymähän sinne luonnollisesti tulisi teollisuuskunnan puolelta. Ja pienen rakennuksen ansiosta siihen jäisi autopaikkoja aika reippaasti. Jalankulku polkupyöräliittymä voisi olla tänne Palminsuon tien pyöräliittymä. Ja tämä nyt olisi sitten niitä pikkuliikkeitä, pieniä liikehuoneistoja. Niitä on 9,5 neliöstä. Aina tuolta 26 neliöön saakka pintaa laittaa. Niitä voi toki yhdistää tai jakaa vieläkin pienemmiksi, koska nämä väliseinät ei ole mitkään tarkoitettu, että ne kattaisi. Ja nuo liikkeiden nimet, mitä siinä nyt on, ne on tällaisia kuvitteellisia, että mitä voisi olla. Huoneistojen markkinointivaiheessa on selviää, mitä siihen halutaan laittaa. Mutta nämä on lähes kaikki sellaisia, että näihin saattaisi löytyä yrittäjän päivän omalta paikkaa. Meillähän on esimerkiksi 3 vai 4 isoa kalan kasvatuslaitosta. Ja yllättävää on, että meillä ei ole minkään näköistä kalakauppaa. Meidän kalakaupat myy Helsinkiin valtaosan takia. Eikä tuommoinen kalakauppa, niin ei se tarvitsisi tosiaan kuin tuollaisen 8-9 neliöä pinta-alaa. Sehän ei tarvitse kuin sen kylmän diskin. Se on päivittäin läpimenevää tavaraa. Se ei saa vähempää ollakaan. Sen taakse se tarvitsee myyjien tilan eteen asiakkaiden seisomaan. Myymälätilat tässä on tarkoituksella pieniä. Enemmän meillä on painopistettä otettiin siihen, että tämä tila, missä ihmiset voi liikkua, katsella, kulkea, tehdä eläteostoksia, se on isompi. Katettuna tilanne ja mahdollisesti vielä tuota sähkösilmä ovilla, valokenno ovilla. Siinä pystyy pitämään sellaista lämpötilaa, että liikkeestä voidaan tuoda esitteille tähän ulos tavaraa. Asiakkaan on joskus hyvin vaikea avata sitä liikkeen oveen, mutta jos hänellä on siinä ulkona tavaraa esitteillä, siihen on paljon helpompi myöjään mennä kysymään, että ei mitäs saisi olla. Eikä tietysti olisi mahdottomuuskaan, mikäli rakentamistarvetta ilmenisi, että toi suunnitelma olisi 2 kerrosta. Tai laajennettu sitten johonkin suuntaan. Tohtihan tässä on iso, samoin niin kuin toi AL-liike monta tosiaan. Se on tietysti sitten, kun toi pohjaratkaisu on monikulmainen ja vähän sinne sun tänne, niin monikulmainen tulee ilman muuta sitten julkisen ratkaisusta. Jossa yhdessä vaiheessa toi
parempa puoliska, alkoi minua jo nimittelee. Kyllä hän niin kuin tarkoitti, että se voisi olla lennokas, mutta ei hän tarkoittanut, että se hullu tarvitsisi olla. Mutta tuommoisen monipalvelukeskuksen, niin sen täytyy tietysti olla ulkonäöltäänkin sellainen, että se on kutsuva. Että sinne tekee vielä mennä ja suteliaisuutta kerran käymään katsomaan. Sen jälkeen siellä tottuu käymään, oppii ostamaan, osaa vaatia. Valtatie 7:lle siinä tulee noin liikkeiden ikkunat näkyviin. Ja teollisuuspojalle, osittain teollisuuspojalle suuntaan tulla sisään tulos, kun olisi näin ja liikkeen sisään. Tuossa paljon me mietin sitä, että nythän on käytetty näissä Kotkan liikekeskusta aletaan kattamaan just lasikatteella. Tampereen kauppakeskuksessa on lasia hyvin paljon. Ja lasi on tietysti tuollaisen avaran sisäpihatilan katteena siinä mielessä hyvä, että siellä on jatkuvasti se päivävalo silloin, kun päivävalo on ulkona. Mutta kun tässä kulkisi rakennuksen harja, tässä suunnassa ja tämä omalla harjallaan, niin se aiheuttaisi, että täällä tulee köyhiä sisäjiiriä, mitkä ei ole nämä lasikatteet, koska on parhaita mahdollisia. Ja siitä syystä tähän on nyt ajateltu, että siitä olisi lasikattoikkunoita tarpeellinen määrä. Lasikkunoita, kattoikkunoita, mitkä antaisi valvoa. Pyysin Koski kauppaoppilaitokselta sen tähden tänne, kun hän tietää sen, mikä on se markkamäärä, mikä pöytäältä menee ostosmarkkoja muihin kuntiin. Tässä ensin vähän, että voiko tuommoinen myös maksaa, jos tuommoinen rakennettaisiin? Ja kuka tuommoinen maksaa sitten rakentaa? Löytyykö täältä pyytää tänne semmoista rahaa, joka haluaisi sijoittua tuommoiseen liikkeeseen? Sitä en tiedä, löytyykö pyhtäältä. Mutta eihän liike-elämällä ole mitään rajoja Suomessa, kunnan rajoja esimerkiksi. Ja sen tähden tästä haluankin herättää sitä semmoista keskustelua, että mikäli tällaiseen löytyisi halukas rakennuttajayhtiö, halukas kiinteistöyhtiö. Hiukan vaikeaa sen kustannusta on sanoa suoraan ihan, koska siitä ei ole tehty mitään tarkempia piirustuksia. Tämä on luonnosvaiheessa. Mutta mä laskeskelin tuossa, nyt meillä on menossa toi päiväkodin uudisrakennustyö ja sen kunnan tekemien kustannuslaskelmien perusteella tämän hinta olisi noin 2,5 miljoonaa markkaa. Riippuen sitten siitä, mikä on rakentamisajankohta, että mitä indeksi korottaa aina kuntasuunnilla. Paljon siihen neliöitä? 800 on. Kerrosala on, mutta kerrosala on vähemmän kuin 800. 414 neliö kerrosala. Neljä puoli viisituhatta markkaa neljä. Mutta toi katettu sisäpiha ei myöskään ole ilmainen. Että se nostaa sitä enemmän kuin mitä se kerrosala tekee. Niin, se on hyvä kysymys sinänsä, että löytyykö semmoista pääomaa tosiaan niin kuin pyyttää, että joka siihen tämmöisen hankkeen olisi sijoittamaan. Kuinka paljon siitä, että rahaa tällä hetkellä on, pankeissa ja rahalaitoksissa yleensä. Tämä on aika pitkä siinä, että mikä on tällaisten hankkeiden kannattavuus, millä tavalla tässä mielessä. Ja tällä hetkellä, tai tähän asti tehdyissä selvityksissä, niin semmoista niitä kannattavuuselvityksiä ei ole löytynyt.
kuinka paljon sitten kahdessa vuodessa on tämmöisiä muutoksia tapahtunut, niin sitä on hyvä vaikea arvioida. Yleensä tietysti voisi sanoa, että tämän tapaiset ajatukset, niin ne on kyllä ainakin noin kunnan kannalta katsottuna, niin ne on tämä tavoite on yleisesti hyväksytty, että meidän pitäisi saada pientä terveystoimintaa ja nimenomaan palveluita niin kehitettyä, yhteisiä palveluja kehitettyä täällä erityisesti huuterveytaajamassa, koska tämä alue on se, jota kaikkein eniten ostetaan siitä. Ja kuntahan on nyt ollut tässä teettämässä niin sellaista palvelutasoselvitystä tai selvitystä siitä, että millä tavalla täkäläinen väestö ja myöskin kirjoinen väestö näihin uusiin palveluksi, että mitä täällä ihmisten mielestä on jo toinen näkökulma. Selvitys on valmistumassa ja ensi viikolla tarkoitus se julkaistaan. Mutta sanoisin näin, siitä on aika pitkä matka toteutumiskelpoisiin ratkaisuihin. Nyt sen verran sitten kysyisin, että onko todella nyt, niin mulla on ainakin tiedossa oli edeltäjäsi aikana, että tämähän oli, tänne haettiin tämmöistä sokosmarketti-tyyppistä tai citymarketti, eli tämmöistä tavarataloa, joka sitten tuhoaisi tai pilaisi näiden muiden pikkukauppiaiden mahdollisuuden pyyhtäillä. Ja tämähän mun käsittääkseni nyt on vähän toisenlainen, että just toisi lisää tämmöistä pienyrittäjyyttä ja merkki tuossa ilmoitti, tää oli varmaan monta semmoista olemassa olevaa pikkukauppiasta, jotka mielellään tulisi tämmöiseen yhteen keskukseen eikä olisi jonkun alivuokralaisasemassa jossain Siilässä onnettomistiloissa. Ja tää voisi olla tietysti ihan taas vähän toisenlainen. Niin, tilaratkaisuustahan se ensisijassa on kiinni, että jos ei ole minkälaisia tiloja, niin ei ole myöskään mahdollista niin uutta toimintaa aloittaa. Nykypäivänä tietysti varsinkin palvelualalla niin tarvitaan uusia ajanmukaisia tiloja, jos ajetaan kunnallista toimintaa tai kunnolla toimintaa harjoittaa. Tietysti kysymys siitä, että minkälainen yhdistelmä tuommoiseen sitten olisi mahdollista saada, että voitaisiin tarkastella sitä, että minkälaiset mahdollisuudet tämän hommalla niin kuin yleensä on. Sen tiedän, että tosiaan aikaisemmin on lähdetty siltä pohjalta, että pitäisi olla tämmöinen isompi market siinä tämmöisen liikekeskuksen pohjana. En ole itse pitänyt sitä mitenkään realistisesti missään vaiheessa, koska isolla kauppaketjulla ja niillä on olemassa olevat palvelusysteemit, jotka on rakennettu siihen koko luokkaan, että ne palvelee koko aluetta. Ne on rakennettu juuri sitä varten, että ne siitä ostovoimaa. Ja sitä kehitystä on kovin vaikea lähteä. Murtamaan tai sanotaan, että kilpailemaan semmoisen asian kanssa, niin samoilla organisaatioilla ja näin, millään tavalla niin sitä edes opiskelee mahdollisesti. Se täytyy niin uutta voida lähteä. Ja olen ollut sitä mieltä, että pienet lähipalvelut on tulossa kovaa vauhtia. Ne on tulossa muuallakin, niin miksi ne eivät olisi tulossa täällä? Tämä oli minulla myös lähtökohta, että sillä ei, tämmöisellä marketilla ei ole todellakaan realista toteutumismahdollisuutta. Ja sitten tämä, että kuka tahansa, joka haluaisi perustaa jonkin pienen, niin se tarvitsee toimittua. Eikä niitä voi ripotella ympäri pitäjää.
keskittämistä nekin vaatii. Se on kuitenkin sitä ulkoista rahaa. Se on just se sankus, että se nämä teet ja koolt ja ässät, niin niillä on iso raha, jolla rakennetaan. Että löytyykö sitten semmoista toista isoa rahaa, jolla voitaisiin? No nämä on nyt nämä, mitkä on Tampereen kauppakeskus ja Forumi. Nyt on Helsingissä Akaniemessä joku tällainen monipalvelukauppakeskus, niin ne on nimenomaan muunlaisella liike-elämän rahalla kuin näiden kauppakeskujen rahoilla laitettu. On nekin lähtenyt, siellä on esimerkiksi Myyrmä, se on tämmöinen kuin iso myyri, mikä on keskon rakentama, mutta on pikkukauppa. Ja samoin on tämä uusi Malmin keskus, mikä on SOK. S-ryhmän rakennuttanut, mutta siellä on pikkukauppojen joukossa vaikka kuinka paljon. Se on kyllä totta, että täältä lähtee rahaa. Mä löysin, kun just sovittiin tässä Petti Toivasen kanssa, että julkistetaan ensi viikolla tämä meidän tutkimusprojekti. Mä löysin tämmöisen T-kaupan lehden myyntineuvojan helmikuun numeron. Niin tässä on 86 lukuja arvioitu, niin tämä rahamäärän siirtymä Pyhtäältä pois on tuossa 24 miljoonan markan luokkaa pelkästään päivittäistavaroissa. Ja nyt kun täällä on just sama paperi kattelee, niin täällä on päivittäistavaroiden lukumäärää, niin vuonna 1971 täällä on ollut 17 PT-kauppaa. Siinä on siis lähikaupan 17. Nyt niitä on 7. Ja nyt jos ajattelee, että 25 miljoonaa markkaa on tämmöinen, se on tommonen Ville Vuolitan luokkaa oleva kauppa, niin se on toistakymmentä työntekijää. Samoin esimerkiksi vaatekaupan luku on semmoinen tyyppi kuin Jorma Jänkä näitä niin kuin mittailee ympäri valtakuntaa, kirjoittaa semmoista market-lehteä tai ylläpitää, niin hänen arvionsa vaatekaupasta Pyhtäällä on noin 9,5 miljoonaa. Ja yksi vaatekauppa, työntekijä tai yhden hengen kauppa on tuommoista alle 1,5 miljoonan liikevaihtoa vaatimaa. Mä laskin tuossa nyt huvikseen, kun sä sanoit ton kalakaupan, niin suomalainen pyhtääläinen talous käyttää kalaostoksia vuodessa 400-500 markkaa perhe. Jo pelkästään tässä alueella asuu 1000 kuntaa perhe. Heilahti plus Puutjärvi plus Kangasmäki. Se tietää tuommoinen 400-500 000 markkaa, mikä justiin elättäisi kyllä yhden. Tämä on just semmoista, niin kuin, onko tämä nyt sitten ihmisveturihommaa, vaan niitä selkänahasta on se revi. Mutta se on tietysti toinen kysymys, että saadaanko ihmisten ostotottumukset sitten muuttuu sellaiseksi, että ne ostaa täältä. Sekin siinä on. Ei se ole ainut syy, että se on lähellä. Joo, ei ole. Ei ole. Tottumukset on tietysti toinen kysymys. Ja sitten isojen liikkeiden tarjouskampanjoiden ja tämmöiset on niitä, joilla juuri niitä ostotottumuksia siirretään. Ja tuossa kun sanoit tuosta vähittäiskaupan tai päivittäistavarakaupan myynnistä, niin se ei tosiaan ole kuin osa. Nimenomaan tämä erikoistavarakauppa, niin sehän on se sektori, jota esimerkiksi tässä suunnitelmassa on niin kuin pyritty ajattelemaan. Tuolta vähittäiskauppatilastosta näkyy, että se siirtymä on yli 30 miljoonaa kaikkiaan. Ja selväkin on, että jos siitä edes osaa saadaan jäämään tänne paikkakunnalle, niin siinä on monelle pienelle yritykselle, omistajayrittäjälle, niin siinä on ihan selvä markkinarako kyllä käytettävissä. Tällä hetkellä vissiin ne laskee, että se on tuommoinen.